Hei vaan kaikki ihanat! Tänään puhutaan taas uutuuksista. Ennen kuin me hypätään noihin kiinnostaviin syksyn uutuuskirjoihin, niin mä halusin käydä läpi, että miten kävi mun ja tämän kevään uutuuskirjojen kanssa. Koska ensimmäistä kertaa mä tein niin, että mä ihan oikeasti kaikki nämä kiinnostavat kirjat, joista mä kerroin, niin mä laitoin ne kirjaston varauslistalle ja sieltä niitä sitten tasaiseen tahtiin tipahteli. Mun kevään listalla oli 20 kirjaa ja kävi niinkin hienosti, että mä sain niistä 15 luettua. 5 kirjaa oli semmosia, että ne tuli mulle ja mä luin niistä ehkä jonkun sivun tai kaksi, mutta mulla ei vaan ollut fiilistä ja ne jäi sitten kesken. Mutta katsotaan, mitä mä luin ja mitä mä en lukenut. Ensimmäisenä Elina Viinämäen Vaimoni ja muita henkilökohtaisia asioita novellikokoelma, joka on ollut mun inhokkikirja tänä vuonna. Luin, en tykännyt. Sitten Seija Aunilan ja Jukka-Pekka Heiskasen Äkki lähtee menneisyyteen. Tähän oli kerätty tämmöisiä lehti-ilmoituksia jostain menneiltä vuosikymmeniltä. Se oli ihan hauska välipalakirja. Sebastian Fitzekin Potilas oli todella jännittävä jännäri. Ehkä vähän överi, mutta mua silti saattaa kiinnostaa. Mä en oikein tiedä. Mä ehkä katson, että mitä ihmiset sanoisivat seuraavasta hänen kirjastaan ja sitten tutustun, jos tulee hyvää palautetta. Vivian Gornikin Toisissamme kiinni oli tämmönen muistelmaklassikko, joka on vihdoin suomennettu. Ei mitään isompaa valittamista, oli ihan ok, viihdyin. Sitten kovasti odotettu Reni Eddolodgen Miksi en enää puhu valkoisille rasismista. Tosi tärkeä kirja tärkeästä aiheesta. Mulla oli ehkä liian suuret odotukset ja mä en tykännyt tästä ihan niin paljon kuin mun lempikirjasta tähän aiheeseen liittyen, eli So You Want to Talk About Race. T.J. Clunen Talo taivaan sinisellä merellä oli tosi ristiriitainen kirja mulle. Toisaalta tykkäsin ihan hirveästi, toisaalta siellä oli vähän semmoisia ongelmallisia juttuja, mutta joo, kannattaa katsoa mun edellinen kuukauden luetut, niin siellä mä vähän valaisen asiaa tarkemmin. Mutta sitten Josh Mallermanin Mallory, Älä katso, älä kosketa, oli jatkoa tälle Lintuhäkille. Mä luin yhden sivun, totesin, että mä en enää tiedä yhtään, kenestä me puhutaan, ja jätin sen lukematta. Mä olin myös kuullut tosi paljon huonoa palautetta siitä, joten ei jäänyt kaihertamaan. Sitten luin Elisabeth Acevedon Maata jalkojen alle, joka on tämmönen säeromaani. Se ei ollut mulle ihan niinku parhain mahdollinen säeromaani, plus mä oon vähän kyllästynyt niihin, mutta kannattaa kokeilla, jos kiinnostaa. Akvaike Emesin Vivek Ojin kuolema oli todella erinomainen yllätys. Voin suositella. Jani Toivolan Rakkaudesta. Mä kuuntelin sitä jonkun matkaa, vaikka mulla oli myös se fyysinen kirja. Mut sit mulle tuli jotenkin semmonen Jani Toivola överi, ja mua harmittaa sanoa tää. Mä oon tykännyt siitä, musta tulee isona valkoinen kirjasta tosi hurjasti, ja sit se lastenkirja, joka ilmestyi, niin tykkäsin siitä. Ja oon tykännyt lukea hänen Instagram-postauksiaan. Mutta nyt mulle tuli jotenkin semmoinen överi joistain hänen tietyistä kirjallisista maneereistaan. Ja mun piti jättää se kesken. Mä en tiedä, palaanko mä sen pariin joskus myöhemmin. Hanna Haurun pienoisromaani Viimeinen vuosi oli niin hyvä, että se piti ostaa myös omaksi. Ruth Warein Lumimyrsky oli sieltä paremmasta päästä Warein kirjoja. Jos oot tykännyt Wareista, niin ehkä kannattaa lukea myös tämä. Stuart Turtonin Pimeitten vetten paholainen. Mulla oli vähän epäluuloinen olo, kun mä rupesin sitä lukemaan. Ja sitten kun sieltä tuli se ensimmäinen lihava hahmo, josta yhä edelleen jatkettiin puhumista samaan tyyliin kuin siinä hänen ensimmäisessä kirjassaan, niin mä olin silleen, että ei, mä en jaksa enempää tätä. Ja sitten mä olin siitäkin kuullut ehkä vähän jotain pahaa siitä kirjasta, niin jätin lukematta. Emma Kleinin Daddy oli novellikokoelma, joka jätti ehkä vähän haalean fiiliksen. Jos Emma Klein kiinnostaa, niin kannattaa lukea. Jani Toivolan Poika ja hame oli todella erinomainen lastenkirja. Suosittelen sitä. Hiki puskee. Ocean Wongin Lyhytmaallinen loistomme. Sitä on ihan tosi kovasti kehuttu. Ja mä tykkäsin siitä alusta, mutta sitten se meni jotenkin niin semmoiseksi abstraktiksi tai jotenkin semmoiseksi epäselväksi, että mä en jaksanut enää keskittyä ja mulla jäi se kesken. Tibor Noé Kissin Inkognito käsittelee tosi tärkeää aihetta. Mä menin loppuun
päässä vähän sekaisin, että missä nyt ollaan ja kuka puhuu ja tämmöistä, mutta oli kyllä hyvä pieni kirja. Jacqueline Woodsonin Ruskea tyttö uneksi, myös sääromaani, myös lukemisen arvoinen, ei ihan mun lemppari parhaimmistoa, mutta kuten aina sanon, niin sääromaanit alkaa mua kyllästyttää. Saara Turusen Järjettömiä asioita on mulla omana, koska olen kova Saara Turus-fani. Mulle tää ei noussut ihan yhtä tärkeäksi kuin Rakkauden hirviö ja Sivuhenkilö, mutta oli taattua Saara Turus-laatua silti. Ja listan viimeisenä Elisabeth Strautin Olive taas. Tässä oli kans semmonen juttu, että mä rupesin lukea sitä, niin heti ensimmäisellä sivulla oli semmonen olo, että mä en nyt yhtään tiedä, kenestä puhutaan ja mitä tapahtuu, niin se jäi sitten lukematta. Nyt mä pidän tauon ja menen makaamaan tuulettimen ääreen ja jatketaan ihan kohta. Okei, nyt mä oon viilentynyt syksyn uutuuksiin. Ensimmäisenä Ateena-kustannus. Tiina Liflenderin Hyvä yö, joka ilmestyy elokuussa. Vahva ja herkkä romaani päättymättömästä yövuorosta ja kahdesta eri-ikäisestä naisesta, jotka kohtaavat hoitokodin nurkkahuoneessa. Mä olen itsekin tehnyt parin vuoden ajan yövuoroa. Mä jotenkin kiehtoo tää asetelma. Ja sitten Andreas Slettin Kevinin kuolema, joka ilmestyy lokakuussa. Ruotsin suurin oikeusskandaali alkoi kesäaamuna vuonna 1998, kun 4-vuotias Kevin löydettiin kuolleena pikkukaupungin ulkoilualueelta. Poliisin tutkimukset keskittyivät 5- ja 7-vuotiaisiin veljeksiin, jotka pian todettiin syyllisiksi. Meni 2 vuosikymmentä ennen kuin kohudokumentti puhdisti poikien maineen. Kevinin kuolema kertoo kelvottomasta poliisityöstä, joukkohysteeriasta ja sen seurauksista, vaikka syytteet kumottiin tavallista lapsuutta ei takaisin saa. Kuulostaa äärimmäisen mielenkiintoiselta true crime-kirjalta. Mä oon kuullut tästä tapauksesta, mutta mä en ole sen tarkemmin lukenut tästä, joten tää on mulle sit aika uusi keissi. Sitten Bazaar-kustannukselta mua kiinnostaa Camilla Steenin Periä, joka on ilmestynyt ilmeisesti varmaan tänään. Joo, tänään on 15. päivä, kun mä kuvaan tätä. Eleanorin iäkäs isoäiti murhataan kylmäverisesti hänen silmiensä edessä. Eleanor näkee murhaajan pakenevan rikospaikalta, mutta on kasvosokea, eikä siksi pysty kuvailemaan tekijää poliisille. Muutama kuukautta myöhemmin Eleanor saa tietää isoäitinsä jättäneen hänelle valtavan kartanon, jonka olemassaolosta hän ei tiennyt. Hän matkustaa kartanoon viikonlopuksi tutustuakseen perintöönsä poikaystävänsä, tätinsä ja perheen asianajajan kanssa. Pian käy kuitenkin ilmi, että talo, josta isoäiti ei koskaan hiiskunut sanaakaan, kätkee järkyttävän menneisyyden seiniensä sisään. Kuulostaa tosi hurjalta tämmöiseltä kummitustalolta tai jotain. Musta tuntuu, että shit's about to go down. Kummerrukselta mua kiinnostaa Claire McIntoshin Panttivanki, joka on jo ilmestynyt ja jonka olen jo kuunnellut äänikirjana. Tää kirja kertoo tämmöisestä lennosta, missä yksi lennon työntekijöistä saa kiristysviestin, että jos et auta tätä lentokonetta niin kuin kaapatuksi, niin sinun lapsellesi tapahtuu jotain. Oli tosi hyvä, tykkäsin tästä lisää heinäkuun luetuissa. Kummerrukselta on tulossa myös Taylor Jenkins Reidin Daisy Jones and the Six, joka kertoo tämmöisestä kuvitteellisesta bändistä. Multa löytyy tämä kirja englanniksi, kun mä sen just ostin, mutta vinkkinä kaikille, että suomennos ilmestyy elokuussa. Aamukustannukselta ilmestyy Saana Jaakkolan ja John Swallown Aaveiden Rauma. Se tulee lokakuussa. Mä oon tosi paljon tykännyt näistä tämmöisistä eri kummitustarinakirjoista, mitä Aamukustannukselta on ilmestynyt. Ja nyt jotenkin tää Rauma erityisesti, koska Raumalle on aika lyhyt matka, niin vois mennä ehkä katsomaan vähän niitä paikkoja, mistä puhutaan. Intokustannukselta ilmestyy Riina Tanskasen Tympeät tytöt elokuussa. Se sisältää 9 herkullista sarjakuvakertomusta. Tää on siis tämmönen Instagram- ja some-ilmiö. Mä en oo itse asiassa tätä seurannut Instagramissa. Mä aion lukea nyt tän kirjan ja saada sit siitä semmosen ensikosketuksen. Innolta ilmestyy myös Mari Hyyvien Kirjontaa niille, joita vituttaa. Mä oon ihan tosi paljon tykästynyt kirjontaan.
Mä olen tehnyt nyt 2 työtä ja ajattelin ehkä tehdä aiheesta videon. Tässä kuvauksessa sanottiin, kirjassa keskitytään 2 peruspistoon, ristipistoon ja tikkipistoon. Mä en ole niin perehtynyt niin kuin näihin kaikkiin termeihin, että mä en tietäisi mitä tikkipistolla tarkoitetaan. Että onko tämä nyt enemmän tämmöinen ristipistokirja vai onko tässä niin kuin sen tyyppistä kirjontaa, mitä mä olen tehnyt. Mutta katsotaan, millainen se on. Mua kovasti kiinnostaa, että jos siellä on jotain kivoja malleja, mitä voisi itse tehdä. Karistolta ilmestyy Aidan Thomasin Hautausmaan pojat lokakuussa. Oon tosi paljon kuullut tästä kirjasomessa englanninkielisenä. Yltäkylläinen YA-romaani yhdistelee murhamysteeriä, kummitustarinaa ja romantiikkaa. Transpoika Jadrielin isä ei halua hänen osallistuvan siirtymäriittiin, jossa nuoret bruhomiehet saavat voiman vapauttaa esi-isien henkiä tuonpuoleiseen. Jadriel päättää suorittaa rituaalin luvatta. Ja Karistolta ilmestyy myös Lia Johnsonin Jos vain kruunun saisin. Se ilmestyy myös lokakuussa, niin kuin tuo toinen. Liz uskoo olevansa liian musta, köyhä ja kömpelö loistaakseen pienessä yläluokkaisessa kotikaupungissaan. Hän aikookin jättää Campbellin kauas taakseen ja suunnata eliittikollegeen. Suunnitelma kuitenkin romuttuu, kun hän ei saa rahallista tukea jatko-opintoihinsa. Päättäjästanssien kuningattarelle luvattu stipendi kattaisi kollegen kustannukset, joten hän karaisee itsensä ja osallistuu armottomaan kisaan. Tämä on mua kiehtonut tosi pitkään ja mun on pitänyt kuunnella tämä englanniksi, mutta mä en ole vielä saanut aikaiseksi, joten suomennos se sitten on. Otavalta ilmestyy Katja Kallion Tämä läpinäkyvä sydän. Se ilmestyy jo elokuussa. Yön kantajaan rakastuin niin kovasti, että odotan nyt hirveästi tätä Kallion uutta kirjaa. Pakahduttavan kiihkeä romaani sopeutumattoman naisen ja neuvostovangin kielletystä rakkaudesta. Nuori Beata palaa kotiinsa sodan runtelemaan Hankoon talvella 1942, kun hän kohtaa sattumalta sotavangin, joka näkee suoraan hänen sisimpäänsä, elämä muuttuu peruuttamattomasti. Saan tästä kuvauksesta jo jollain tavalla vähän semmoisia yönkantajaviboja, joten odotan todella innolla. Sitten Brian Washingtonin Mitä meistä jää ilmestyy syyskuussa. Teksasilaiset Mike ja Ben ovat eron partaalla, kun Mike joutuu äkisti matkustamaan Japaniin. Miken isä hylkäsi perheensä vuosia sitten, mutta on nyt menehtymässä syöpään, ja Mike haluaa tavata hänet vielä kerran. Samaan aikaan Mikein persoonallinen äiti yllättää matkustamalla Japanista Benin vaivoiksi Teksasiin. Ihmisiä suhteensa risteyskohdissa ja rakkauden rajoilla kuvaava romaani kerrotaan vuorotellen Mikein ja Benin näkökulmista. Kuulostaa tosi hyvältä. Ja sitten ehkä mahdollisesti mun syksyn odotetuin uutuuskirja, Johannes Lahtelan Samuli pimeydestä valoon, joka ilmestyy syyskuussa. Elämäkerta Samuli Edelmanista. Ihanaa, kiitos. Sitten on Tilda Laaksosen Jäljellä, joka ilmestyi myös syyskuussa. Suomen suosituimman rikospodcastin tekijän kirja tutustuttaa 10 tosielämän rikostapaukseen, joita ei ole vielä käsitelty Jäljellä podcastissa. Tämä pitää ehdottomasti lukea. Ja sitten viimeisenä Otavalta Angie Thomasin Betoniruusu, jonka mä olen itse asiassa just saanut joku aika sitten luettua. Mä sain tämän Otavalta arvostelukappaleena, kiitos. Tämä on ei jatkoa, vaan esiosa sille Viha, jonka kylvät -kirjalle. Tämä kertoo siitä Starin isästä ja siitä hänen nuoruudestaan, kun hänestä tuli isä. Tykkäsin tästä tosi paljon ja voin ehdottomasti suositella kaikille, jotka siitä toisestakin kirjasta tykkäsi. Mun piti heti ruveta kuuntelemaan sitä The Hate U Giveä äänikirjana tämän jälkeen, kun mä halusin päästä takaisin tähän maailmaan. Anteeksi, mä en nyt niin kuin Esset Essiltä on ilmestynyt kesäkuussa Tuve Ditlevsenin Lapsuus. Olen melkein 6-vuotias ja pian minut ilmoitetaan kouluun, koska osaan jo lukea ja kirjoittaa. Äitini kertoo siitä ylpeänä kaikille, jotka vain viitsevät kuunnella häntä. Hän sanoo, köyhän lapsellakin voi olla päänuppi kunnossa. Ehkä hän siis pitää minusta. Suhteeni häneen on tiivis, tuskallinen ja vapiseva ja aina minun on etsittävä rakkauden merkkejä. Tämä on osa tämmöistä Kööpenhamina-trilogiaa, koostuu 3 70-luvun taitteessa ilmestyneestä autofiktiivisestä teoksesta. Nämä oli ilmeisesti jotain semmoisia, ainakin tämä ensimmäinen osa, niin semmoinen joku tosi ohut kirja kiinnostaa. VSOYltä ilmestyy Johanna Venhon Syyskirja syyskuussa. Tämä on romaani Tuve Janssonista. Hän jostain muustakin tunnetusta henkilöstä kirjoitti jonkun kirjan, mitä mä en ole lukenut, mutta Tuve Jansson ehdottomasti kiehtoo ja Syyskirja kuulostaa nimenä todella hyvältä, tälleen täysin objektiivisesti sanottuna.
Ja sitten Eeva Kilveltä pitäisi ilmestyä valkoinen muistikirja syyskuussa. Se sisältää ennen julkaisemattomia päiväkirjamerkintöjä viime vuosituhannen viimeisiltä kuukausilta. Aikaisemminkin on käynyt niin, että jotain tämmöistä luvathan julkaista, joten mä olen nyt vähän huolissani, että julkaistaanko tämä oikeasti vai ei. Toivottavasti julkaistaan. Odotan innolla. Ennen kuin mä sulan hiki kasaan, vielä kaksi kirjaa. C.J. Tudorin Ne muut ilmestyy marraskuussa. Tykkäsin siitä liituukosta ja mua kiinnostaa hänen kirjansa. Gabe on kotimatkalla, kun hän kauhukseen huomaa edellä ajavan auton takaikkunassa oman 5-vuotiaan tyttärensä kasvot. Se on viimeinen kerta, kun hän näkee isin. 3 vuotta myöhemmin Gabe ajelee yhä ympäriinsä etsien, vaikka kukaan muu ei usko isin olevan elossa. Samaan aikaan samoilla teillä liikkuu toinen auto, mutta ei etsien, vaan paeten. Mistä on kyse ja keitä ovat ne muut? No sieltä Lostin saarelta. Ne muut. Ja sitten englanninkielisessä kirjasomessa ilmiöksi noussut E. Lockhartin Me olimme valehtelijoita ilmestyy vihdoin suomeksi. Sinclairin kaunis, rikas ja menestynyt perhe vietti täydellisiä kesiä yksityissaarella Massachusettsin rannikolla. Sitten eräänä kesänä tapahtui onnettomuus. Cadence oli onnettomuuden aikaan 15-vuotias, eikä 2 vuotta myöhemminkään muista tapahtumista kuin välähdyksiä. Menneisyys ei kuitenkaan jätä häntä rauhaan, mitä todella on tapahtunut ja kuka valehtelee kenelle. Tätä on niin kehuttu, että tämä pitää kokeilla. Jostain kumman syystä, ihan täydellä sattumalla, tälläkin listalla oli 20 kirjaa. Katsotaan, miten näiden kanssa menee. Luenko enemmän vai vähemmän. Tää oli nyt vähän juosten kustu, koska mä niinku kuolen tähän hikeen. Enkä mä voi pitää tässä mitään tuuletinta, koska se pitää varmaan kauheita meteliä. Mitä kevään uutuuskirjoja sä oot lukenut? Oliko ne hyviä? Mitä syksyn kirjoja sä ajattelit lukea? Kiitos kun katsoit videon. Nähdään taas ensi kerralla. Moikka! Mä en nyt niinku... Jos sen vielä taputtaa... Thank you.